Hyvää iltaa, arvoisa jalkapalloyleisö. Minulla on ilo ja kunnia niin omasta kuin Tapiolan jalkapallostadion Oyn puolesta toivottaa teidät tervetulleeksi tähän viihteelliseen Oktoberfestiin ja jalkapallootteluun. Toivottavasti te koette hauskan illan sekä hyvää jalkapalloviihdettä. Haluaisin teille nyt kertoa muutaman sanan Tapiolan jalkapallostadion hankkeesta. Olisin täällä kyllä itsekin mukana, mutta valitettavasti, koska olen Euroopan Golfliiton puheenjohtaja, meillä on juuri tänä iltana Euroopan Golfliiton 75-vuotisjuhla ja juhlaillallinen, jossa joudun olemaan virkani puolesta, niin en päässyt nyt sitten mukaan. Tapiolan jalkapallostadionia on viimeiset pari vuotta viety eteenpäin hyvin määrätietoisesti. Ja haluaisin tästä taustaksi teille mainita muutaman urheiluun liittyvän asian. Huippu-urheilun muutosryhmä, joka nyt on juuri saamassa mietintönsä valmiiksi, on tutkimuksissaan todennut, että urheilijan menestys riippuu kolmesta tekijästä. Ensimmäinen on urheilija itse, hänen persoonansa ja motivaationsa ja geeniperintänsä. Toinen tekijä on hänen lähipiirinsä, valmennus, tukijoukot, vanhemmat ja niin päin pois. Ja kolmas erittäin merkittävä tekijä ovat olosuhdetekijät. Ja jalkapallon osalta voidaan todeta Suomessa, että me kyllä lähdemme takamatkalta moniin jalkapallon huippumaihin nähden siitä syystä, että meillä on tämä aika ankara talvi, joka estää ympärivuotisen ulkokentillä pelaamisen. Tätä asiaa poistaaksemme olemme nyt sitten yhdessä FC Hongan puuhamiesten kanssa ja toteuttamassa heidän pitkäaikaista unelmaa ja olemme vieneet tätä stadionhanketta eteenpäin. Uskomme, että se palvelee valmistuessaan niin koko Suomen jalkapalloa kuin erityisesti pääkaupunkiseudun ja Espoon jalkapalloilua. Mitä tässä hankkeessa nyt sitten on tapahtunut viime aikoina? Me olemme suunnitteluttaneet hanketta siten, että meillä on tämän vuoden loppuun mennessä valmius lähteä hakemaan rakennuslupaa. Siinä on tutkittu useita eri vaihtoehtoja siitä, miten stadionien kattoa voidaan avata ja miten se saadaan taloudellisesti ja toiminnallisesti edullisimmaksi vaihtoehdoksi. Me uskomme, että olemme löytäneet sen vaihtoehdon nyt. Samaan aikaan on yhdessä kaupungin viranomaisten kanssa viety tätä kaavoitusasiaa ja tonttiasiaa eteenpäin. Ja tällä hetkellä ollaan siinä vaiheessa, että kaavoitusasia sinällään on kunnossa loppumetreillä, mutta vielä emme ole päässeet rakennuslupaa. Vielä emme ole siinä vaiheessa, että voisimme rakennuslupaa lähteä hakemaan. Me toivomme, että nämä tekniset ja muodolliset seikat menisivät siten eteenpäin, että meillä olisi valmius aloittaa hanke ensi keväänä. Sitä ennen meidän täytyy tietenkin vielä viimeistellä suunnitelmat, saada varmuus hankkeen rahoituksesta, joka tällä hetkellä näyttäisi kuitenkin olevan kunnossa. Ja elämme siinä toivossa, että hanketta voitaisiin aloittaa ensi vuonna. Tämä kuitenkin edellyttää sitä, että kaavatilanne sen sallii. Me olemme hyvässä uskossa ja hyvässä toiveessa ja hyvässä yhteishenkessä vieneet tätä hanketta eteenpäin meidän taustavoimien kanssa. Ja me uskomme siihen, että Espoossa lähivuosina tulee olemaan tämä monitoimihalli, jossa pelataan jalkapalloa, joka saattaa myös tarjota kulttuurillisia elämyksiä espoolaisille ja muille pääkaupunkiseuduille. Mä toivon, että te olette hengessä mukana tämän hankkeen eteenpäin viemisessä ja toivon myös Hongalle menestystä tämän iltaisessa ottelussa ja teille kaikille hyvää syksyn jatkoa.